Morjens! 9.6. perjantaina 16.30 alkaen. Täällä meidän kartanon ja Kelan takapihalla tällainen korttelitapahtuma, mikä on ihan niin kuin koko perheelle. Siellä on ongintaa ja bändiä ja katukeitterin vaunusta saa ostaa ruokaa ja kaikkea sellaista kivaa. Ja toivotaan, että tulee sellainen ihana aurinkoinen iltapäivä ja ilta siitä sitten. Tervetuloa mukaan. Moikka!